Persikan kukat haluaisivat tuoksua koko kesän, mutta tuuli ja kuu eivät seisahda. Eilisit kohdata isen Hanin ajoilta, mutta yksikään heistä ei ole elossa. Päivästä päivään kukkien terälehdet putoilevat. Vuodesta vuoteen ihmiset muuttuvat ja vaihtuvat. Missä tänään pilveilee Tomu? Siellä aaltoili aikanaan meri. Vuodenajat eivät sedä. Vuodet vain tulevat menevät. Kaikilla 10 000 olennolla on aikansa. Mutta 9 taivasta pysyy. Idässä kirkastuu, lännessä hämärtyy. Kukat kuihtuvat ja kukoistavat taas. Keltaisten lähteiden vieraat katoavat pimeyteen. Ei palaa. Kaikista menneen viisaista kukaan ei ole elänyt ikuisesti. He elivät ja kuolivat sitten. Muuttuivat lopulta tuhkaksi ja tomuksi. Yhtä koottuina heidän luunsa olisivat kuin Vippulavuori, ja heidän eron kyynelistään paisuisi rannaton meri. Jäljellä on vain heidän tyhjä maineensa. Miten kukaan voisi irtautua syntymän ja kuoleman kehästä? Olen usein kuullut puhuttavan Han Woodista, samoin kuin Kin Swanhingista ennen häntä. Molemmat olivat ihastuneet kuolemattomuuden taitoihin, pidentämään elämäänsä siinä onnistumatta. Ja heidän palatsinsa ovat muuttuneet sorakasoiksi. Mao Lingin ja Lui Yuen hautakummuilla versoo vain rikkaruo valtoinaan. Olen nähnyt tämän maailman ihmisiä ja syntyvät ja sitten taas kuolevat. Eilen vielä 16-vuotias voimissa ja mieli kohti tulevaa. Tänään jo yli 70. Voivat ehtyneet, riutunut ja kalpea. Aivan niin kuin keväisen päivän kukat. Aamulla kukassa, yöllä jo kuihtuneet. Ihminen elää Tomun maailmassa, niin kuin hyönteinen ruoku. Päivät pitkät hän kiertää ympyrää ruokustaan. Ei hänestä ole kuolemattomaksi. Eikä hänen harhoillaan ole määrää. Vuodet ja kuukaudet kuin virtaava vesi. Ja äkkiä hän on jo vanha mies. Hoputan hevostani ohi raunioituneen kaupungin, jonka autius liikuttaa matkaajan mieltä. Vanhat puolustusmuurit
rauniokasoina. Hylätyt haudat kumpuja kummuilla. Yksinäisen vadelmapensaan varjo värähtää. Suurten puiden humina on lannut ainia. Minä huokaan tavallisten kuolevaisten huluille. Kuolemattomien kirjoista et heidän nimiä löydä. Vaikuttava on komean nuoren muoto. Hän on lukenut laajasti historiaa ja klassikkoja. Häntä puhutellaan herraksi. Kaikki kutsuvat häntä oppineeksi. Mutta hänelle ei ole tarjottu virkaa, eikä hän osaa käytellä auraa. Talvet hän kulkee kuluneessa puuvillapuvussa. Näin kirjat vievät ihmisen kurjuuteen. Kurjassa jamassa kaikki köyhät oppineet ovat äärimmäistä kylmää ja nälkää. Työtä vailla. Ilonaan vain runojen kirjoittelu. Tuhertavat tosissaan, kaikkensa antaen. Kukapa heidän kirjoituksiaan keräisi. Arvon herrat, lakatkaa huokailemasta. Vaikka ne olisi kirjoitettu leivän palasille, kulkukoiratkaan eivät niitä söisi. Kirjoja lukemalla ei vältytä kuolemalta. Kirjoja lukemalla ei vältetä köyhyyttä. Miksi haluamme olla lukutaitoisia, jotta olisimme parempia kuin... Jollei mies tunne kirjoitusmerkkejä, miten hän voisi turvata elämänsä? Sekoita lääkkeesi kosipulinaan, niin unohdat sen raaan kitkeryyden. Kaupungin pohjoisosassa eli vanhus nimeltä John. Hänen komeronsa olivat aina täynnä lihaa ja viiniä. Kun vanhan Chongin vaimo kuoli, hautajaisvieraat täyttivät talon. Mutta kun Chong itse nukkui pois, ei häntä surrut kukaan. Ihmisten sydämet olivat kuin jäätä, vaikka kyllä heille ruoka ja viini kelpasivat. Ahne pitää omaisuuden kasaamisesta, niin kuin pöllö rakastaa poikasiaan. Isoiksi kasvettuaan poikaset syövät äitinsä. Suuri omaisuus vahingoittaa omistajansa. Siitä luopuminen tietää onnea. Sen hamuamista seuraa onnettomuus. Ei omaisuutta, ei epäonnea. Olisit kuin siivekäs taivaan pilvissä. Olen kuullut puhuttavan, että suruista olisi vaikea päästä eroon. Sanonta, jota pitkään pidi epätotena. Tieto tänään verkossa. Vuosi on uusi, mutta surut ovat uudempia. Kuka arvaisi, että tämänkin olkatun alla on vain mies,
ainaisine murheineen. Viljelijän muksena kattoi näky. Laakson eveät joet puhisevat kalaa. Poimin lapsen kanssa hedelmän vuoristopuusta. Vaimoni kanssa kitken rehevää peltoa. Nuorempana kannoin mukanani kirjoja ja kuokkaa. Asuin vielä vanhemman veljeni luona. Sitten minua alettiin syytellä. Vaimonikin kääntyi minua vastaan. Niin jätin punaisen tovun maailman. Vaetelen ja luen mitä mielin. Voi minua köyhää ja sairasta, ilman ainuttakaan ystävää ja sukulaista. Ruukussani ei koskaan riisinjyvää. Kattilani pohjalle on kertynyt tomua. Majani, sänkyni on rikkinäinen ja liian pieni. Ei ihme, että olen niin riutunut ja laiha. Tällaiset murheet ovat liikaa kenelle tahansa. Asun maaseudulla, isätön ja äiditön. Kaikkia nimiä vailla. Kutsuvatsi. Kukaan ei välitä opettaa minua. Olen niin köyhä ja mitätön. Iloitsen silti todesta mielestäni, ehyestä ja kovasta kuin timantti. Kiipeän polkua ylös kylmälle vuorelle. Polkua, joka on päättymätön. Joen uurtama laakso pitkä ja leveän puron partaalla syvää ruohoa. Sammalet ovat liukkaita, vaikka ei ole satanut. Mä suisee, vaikka ei kuule.